Tervehdys. Torstaina puolilta päivin näillä sijoilla nähtiin kulttuuri vain mitta täynnä mielenosoitus. Ja kyllähän sitä alkaa tässä yksi sun toinenkin pikkuhiljaa kyselemään, että missä ne tapahtumien mahdollistamat rajoitusten purkamiset oikein viipyvät, kun siitä nyt on jo viikonpäivät, kun koronaministeri Kiuru ja valtioneuvoston orkesteri oikein linjasivat siitä, että millä tavoin tapahtumia voidaan ryhtyä järjestämään, mutta kovin hitaita ovat aluehallintoviraston herrojen kiireet, tai siltä se ainakin näyttää. No toisaalta on tässä Suomessa ja Pohjolassa muitakin murheita, nimittäin Yhdysvaltain National Security Agency on kuuleman mukaan Tanskan kautta vakoillut muita Pohjoismaita, mutta ei Suomea. Kovin hiljaista on ollut, kun Suomen herrat ovat arvatenkin nyyhkineet sitä, että eikö meitä vakoilla ollenkaan. No, ehkä voimme lohduttautua sillä, että Suomihan on luonnollisesti niin tärkeä maa, että tätä aivan varmasti vakoilee Yhdysvallat suoraan, ei siihen mitään Tanskan apupoikia tarvita. Aivan varmasti, pakkohan sen on olla näin. Taas kerran on todettava, että ilmaista aamiaista ei ole. Kukapa olisi vielä jokin aika sitten uskonut, että vain pari viikkoa ennen vaaleja sosiaalidemokraattinen somearmeija valitsee johtavaksi teemakseen hyvätuloisten veroetujen puolustamisen. Ainakin SDP:n päämajassa on tyylikkäästi unohdettu vanhat kiinalaisen sodankäynnin viisaudet, kuten esimerkiksi se, että valitse itse taistelut, joita käyt. Tai kuten Sun Tzu asian joskus puki sanoiksi, viisas soturi välttää taisteluita ja kaikkein viisain soturi voittaa taistelematta. No, ei tässä nyt kannata mitään ilmaisia neuvoja demareille jakaa, kun tuskin ne kuitenkaan kelpaisivat, mutta muistetaan kuitenkin, että aamiainen on päivän tärkein ateria. Oululaisten itsetunto alkaa hipoa jo eteläpohjalaisia mittasuhteita sen jälkeen, kun Blind Channelin Euroviisumenestyksen päälle napsahti vielä Euroopan kulttuuripääkaupunkistatus vuodelle 2026. Jo nyt Oulusta kiirii uutisia, että Perämeren nimi ei enää kelpaa, vaan se halutaan muuttaa Päämereksi ja sehän riimaisi Jäämeren kanssa oikein mukavasti. Mutta siitä olen aika saletti, että oululaiset valitsevat kulttuuripääkaupunkivuoden tunnuslauseeksi kaupungin suuren pojan kaukoröyhkän sanat. Sitten notkutaan ja kierretään samat paikat kolmeen kertaan. Tuo biisissäkin mainitaan muuten kaupunki, mutta en vitsi sanoa koko biisin nimiä, että jää jotain arvuuteltavaa teillekin. Pysykää turvassa.